kolmen ristin juurella. Tänään minun kanssani on täällä uniikki ryhmä ja Suvi Kuusaaren johdolla he laulavat lauluja, jotka ovat pitkä perjantai aiheisia lauluja ja he johdattelevat meidät tuonne Via Dolorosan ja sen jälkeisiin tapahtumiin meidän ajatuksemme. Minun nimeni on Sami Vitikka ja toimin täällä Lapuan helluntaiseurakunnassa nuorisopastoria. Kiitän etuoikeudesta, että olemme päässeet sinun kotiisi, olohuoneesi, keittiösi, ehkä olet autossa jossain menossa ja seuraat tätä tilaisuutta. Toivon sydämestäni, että saisit kokea Jumalan läsnäoloa tämän tilaisuuden ajan ja sinä tulisit kosketetuksi ja Pyhä Henki pääsisi vaikuttamaan sinun elämässäsi Jumalan saamaa kasvua. Rukoillaan yhdessä tähän alkuun. Jeesus, kiitos siitä, että sinä olet uskollinen Jumala. Kiitos, että sinä kuolit ristille. Kiitos, että saamme luottaa sinun ristin kuolemaasi. Ja voimme ymmärtää ja nähdä, että ristin kuolemallasi on vaikutus tänäkin päivänä ihmisten elämään. Muuttava vaikutus. Vaikutus, joka on positiivinen, joka antaa elämää. Kiitos myös siitä, että näet jokaisen katsojan, jokaisen, joka seuraa tätä tilaisuutta. Auta heitä heidän erinäisissä asioissa. Kiitos hyvyydestä ja armosta, jota sinulla riittää. Ole kiitetty Jumala. Aamen. Noiden laulujen jälkeen haluan pääsiäissaarnan sinulle tuoda tiettäväksi. Ja nyt Suvi Kuusaari ja Uniikki-bändi, olkaa hyvä.
Kun he lähestyivät Jerusalemia ja olivat tulossa Betfageen öljymäelle, Jeesus lähetti edeltä kaksi opetuslastaan ja sanoi heille, menkää tuolla näkyvään kylään, siellä on aasintamma kiinni sidottuna ja varsa sen vierellä. Löydätte ne heti. Ottakaa ne siitä ja tuokaa minulle. Jos joku sanoo teille jotakin, vastatkaa, että Herra tarvitsee niitä, mutta palauttaa ne pian. Näin tapahtui, jotta kävisi toteen tämä profeetan sana. Sanokaa tytär Sionille, katso, kuninkaasi tulee. Hän tulee luoksesi lempeänä, ratsastaen aasilla, työjuhdan varsalla. Opetuslapset lähtivät ja tekivät niin kuin Jeesus oli käskenyt. He toivat aasin ja varsan ja panivat niiden selkään vaatteitaan, ja Jeesus istuutui aasin selkään. Ihmisiä oli hyvin paljon, ja he levittivät vaatteitaan tielle. Toiset katkoivat puista oksia ja levittivät tielle niitä. Ja ihmisjoukko, joka kulki hänen edellään ja perässään, huusi, Hoosianna, Daavidin poika, siunattu olkoon hän, joka tulee Herran nimessä. Hoosianna korkeuksissa. Siunattu olkoon hän, siunattu olkoon hän, joka tulee Herran nimeen, joka tulee Herran nimeen. Hoosianna, Hoosianna poika Daavidin. Joka tulee Herran nimeen.
Janna poika Daavidin. Pääsiäisjuhla oli jo tulossa. Ja Jeesus tiesi, että oli tullut se hetki, jolloin hänen oli määrä siirtyä tästä maailmasta isän luo. Hän oli rakastanut omiaan, jotka olivat tässä maailmassa, ja hän osoitti heille täydellistä rakkautta loppuun asti. He olivat kokoontuneet aterialle, ja paholainen oli jo pannut Juudaksen, Simon Iskariotin pojan sydämeen ajatuksen, että tämä kavaltaisi Jeesuksen. Jeesus tiesi, että isä oli antanut kaiken hänen valtaansa ja että hän oli tullut Jumalan luota ja oli nyt palaamassa hänen luokseen. Näin Jeesus puhui. Järkyttyneenä hän sanoi heille, totisesti, totisesti, yksi teistä kavaltaa minut. Opetuslapset katsoivat toisiaan ymmällään tietämättä, ketä hän tarkoitti. Yksi opetuslapsista, se joka oli Jeesukselle rakkain, oli aterialla hänen vieressään. Simon Pietari nyökkäsi hänelle, että hän kysyisi Jeesukselta, ketä tämä tarkoitti. Opetuslapsi nojautui taaksepäin Jeesuksen rintaa vasten ja kysyi, Herra, kuka se on? Jeesus vastasi, se, jolle annan tämän leivän palan. Sitten hän kastoi palan ja antoi sen Juudakselle, Simon Iskariotin pojalle. Silloin, heti kun Juudas oli sen saanut, saatana meni häneen. Jeesus sanoi hänelle, mitä aiot, tee se pian. Kukaan aterialla olevista ei ymmärtänyt, miksi Jeesus sanoi hänelle näin. Koska Juudaksella oli hallussaan yhteinen kukkaro, jotkut luulivat, että Jeesus oli käskenyt hänen ostaa jotakin juhlaa varten tai antaa almuja köyhille. Syötyään leivänpalan Juudas lähti heti ulos. Oli yö. Sitten Jeesus tuli opetuslasten kanssa Getsemane-nimiseen paikkaan ja sanoi heille, jääkää te tähän siksi aikaa, kun minä käyn tuolla rukoilemassa. Pietarin ja molemmat Zebedeuksen pojat hän otti mukaansa. Murhe alkoi nyt ahdistaa häntä ja hän joutui tuskan valtaan. Hän sanoi heille, olen tuskan vallassa, kuoleman tuskan. Odottakaa tässä ja valvokaa minun kanssani. Hän meni vähän kauemmaksi, heittäytyi kasvoilleen maahan ja rukoili. Isä, jos se on mahdollista, niin menköön tämä maalia minun ohitseni. Mutta ei niin kuin minä tahdon, vaan niin kuin sinä. Jeesuksen vielä puhuessa tuli Juudas, yksi 12 opetuslapsesta, ja hänen kanssaan miekoin ja seipäin aseistautunut suuri miesjoukko, jonka ylipapit ja kansan vanhimmat olivat lähettäneet. Jeesuksen kavaltaja oli sopinut miesten kanssa merkistä. Se on se mies, jota minä suutelen. Ottakaa hänet kiinni. Hän meni suoraan päätä Jeesuksen luo, sanoi, terve rabbi, ja suuteli häntä. Jeesus sanoi hänelle, ystävä, tätä varten sinä olet tullut. Silloin miehet astuivat lähemmäs, kävivät käsiksi Jeesukseen ja vangitsivat hänet. Varhain aamulla kaikki ylipapit ja kansan vanhimmat kokoontuivat ja sopivat keskenään Jeesuksen surmaamisesta. Jeesus pantiin köysiin, vietiin pois ja luovutettiin Pilatukselle, maaherralle. Jeesus vietiin nyt maaherran eteen. Tämä kysyi, oletko sinä juutalaisten kuningas? Sinä sen sanoit, Jeesus vastasi. Ja kun ylipapit ja vanhimmat syyttivät häntä, hän ei vastannut mitään. Silloin Pilatus sanoi hänelle, etkö kuule, kuinka raskaita todisteita he esittävät sinua vastaan? Mutta Jeesus ei vastannut yhteenkään hänen kysymykseensä. Tämä ihmetytti maaherraa suuresti.
Tapana oli, että maaherra aina juhlien aikana päästi vapaaksi yhden vangin, jonka väkijoukko sai valita. Vankien joukossa oli nyt Barabbas-niminen kuuluisa mies. Kun väkijoukko oli koolla, Pilatus kysyi: "Kumman haluatte, vapautanko Barabbaksen vai Jeesuksen, jota sanotaan Kristukseksi?" Hän näet tiesi, että Jeesus oli pelkästä kateudesta jätetty hänen käsiinsä. Kun Pilatus istui tuomarin istuimellaan, hän sai vaimoltaan sanan: "Älä tee mitään sille pyhälle miehelle." Näin hänestä viime yönä pahaa unta. Mutta ylipapit ja vanhimmat yllyttivät väkijoukon pyytämään Barabbakselle armahdusta ja Jeesukselle kuolemantuomiota. Maaherra kysyi nyt: "Kumman näistä kahdesta haluatte? Kumman päästän vapaaksi?" Väki vastasi: "Barabbaksen." Pilatus kysyi: "Mitä minä sitten teen Jeesukselle, jota sanotaan Kristukseksi?" Kaikki vastasivat: "Ristiin naulittakoon." "Mitä pahaa hän on tehnyt?" kysyi Pilatus. Mutta he vain huusivat entistä kovemmin: "Ristiin naulittakoon!" Kun Pilatus näki, ettei mitään ollut tehtävissä, ja kun meteli yhä paheni, hän otti vettä, pesi kätensä väkijoukon nähden ja sanoi: "Minä olen syytön tämän miehen vereen. Tämä on teidän asianne." Kaikki huusivat yhteen ääneen: "Hänen verensä saa tulla meidän ja meidän lastemme päälle." Silloin Pilatus antoi heille myöten ja vapautti Barabbaksen, mutta Jeesuksen hän ruoskitti ja luovutti ristiinnaulittavaksi. Jeesusta lähdettiin viemään. Kantaen itse ristiään, hän kulki kaupungin ulkopuolelle paikkaan, jota kutsutaan pääkallon paikaksi, heprean kielellä Golgata. Siellä sotilaat ristiinnaulitsivat Jeesuksen ja kaksi muuta hänen kanssaan, yhden kummallekin puolelle ja Jeesuksen heidän keskelleen. Jeesus tiesi, että kaikki oli nyt saatettu päätökseen. Jotta kirjoitus kävisi kaikessa toteen, hän sanoi: "Minun on jano." Siellä oli astia täynnä hapanviiniä. Sotilaat kastoivat siihen sienen ja nostivat sen iisoppiruon päässä Jeesuksen huulille. Jeesus joi viinin ja sanoi: "Se on täytetty." Hän kallisti päänsä ja antoi henkensä. Seison kolmen ristin juurella, en ymmärrä mitä tapahtuu, mutta se todella tapahtuu. Polveni vapisevat, vuotavat.
Tämän jälkeen muuan Joosef, joka oli kotoisin Arimatiasta, pyysi Pilatukselta, että saisi ottaa Jeesuksen ruumiin ristiltä. Hän oli Jeesuksen opetuslapsi, joskin salaa, sillä hän pelkäsi juutalaisia. Pilatus suostui pyyntöön ja Joosef tuli ja otti ruumiin alas. Paikalle tuli myös Nikodemos, se mies, joka ensi kerran oli käynyt Jeesuksen luona yöllä. Ja hänellä oli mukanaan 100 mittaa mirhan ja aaloen seosta. Miehet ottivat Jeesuksen ruumiin ja kietoivat sen käärinliinoihin pannen mukaan tuoksuaineita, niin kuin juutalaisten on tapana tehdä haudatessaan vainajansa. Siellä, missä Jeesus ristiinnaulittiin, oli puutarha. Ja puutarhassa oli uusi hauta, johon ei vielä ollut haudattu ketään. He panivat Jeesuksen siihen, koska oli juutalaisten juhlan valmistuspäivä ja se hauta oli lähellä. Kun sapatti oli ohi, Magdalan Maria, Jaakobin äiti Maria ja Salome ostivat tuoksuöljyä mennäkseen voitelemaan Jeesuksen. Sapatin jälkeisenä päivänä ani varhain, kohta auringon noustua, he lähtivät haudalle. Matkalla he puhuivat keskenään, kuka auttaisi meitä ja vierittäisi kiven hautakammion ovelta. Mutta tultuaan paikalle he huomasivat, että kivi oli vieritetty pois. Se oli hyvin suuri kivi. Sisälle hautaan mentyään he näkivät oikealla puolella istumassa nuorukaisen, jolla oli yllään valkoiset vaatteet. He säikähtivät. Mutta nuorukainen sanoi, älkää pelästykö.
Te etsitte Jeesus Nasaretilaista, joka oli ristiinnaulittu. Hän on noussut kuolleista, ei hän ole täällä. Tuossa on paikka, johon hänet pantiin. Menkää nyt sanomaan hänen opetuslapsilleen, myös Pietarille. Hän menee teidän edellänne Galileaan. Siellä te näette hänet, niin kuin hän itse teille sanoi. Ulostultua naiset pakenivat haudalta järkytyksestä vapisten. He eivät kertoneet kenellekään mitään, sillä he pelkäsivät. Jeesus oli varhain sapatin jälkeisenä päivänä noussut kuolleista. Hän ilmestyi ensiksi Magdalan Marialle, josta hän oli ajanut ulos 7 pahaa henkeä. Maria lähti sieltä ja vei sanan Jeesuksen seuralaisille, jotka itkivät murheissaan. He eivät kuitenkaan uskoneet, kun kuulivat, että Jeesus eli ja että Maria oli nähnyt hänet. Tämän jälkeen Jeesus ilmestyi hahmoltaan vieraana kahdelle heistä, kun he olivat kulkemassa pois kaupungista. Myös nämä menivät viemään toisille sanaa, mutta heitäkään ei uskottu.
Viimein Jeesus ilmestyi myös 11 opetuslapselleen heidän ollessaan aterialla. Hän moitti heidän epäuskoaan ja heidän sydämensä kovuutta, kun he eivät olleet uskoneet niitä, jotka olivat nähneet hänet kuolleista nousseena. Hän sanoi heille, menkää kaikkialle maailmaan ja julistakaa evankeliumi kaikille luoduille. Joka sen uskoo ja saa kasteen, on pelastuva. Joka ei usko, se tuomitaan kadotukseen. Ja niitä, jotka uskovat, seuraavat nämä tunnusmerkit. Minun nimissäni he ajavat pois pahoja henkiä. He puhuvat vierailla kielillä. He tarttuvat käsin käärmeisiin. Ja vaikka he juovat tappavaa myrkkyä, se ei vahingoita heitä. He panevat kätensä sairaiden päälle ja nämä paranevat. Kun Herra Jeesus oli puhunut heille tämän, hänet otettiin ylös taivaaseen ja hän istuutui Jumalan oikealle puolelle. Pimeässä kulkiessa valo pieni toivon antaa. Vuoritiellä kulkiessa kuiskaus sisään mua kantaa Jeesuksessa. Minä elän, Jeesus elää, Kristus minussa elämä kantaa. Sanat Jumalan voima antaa. Minä elän, olen ihme, minä elän. Minä elän, Jeesus elää, Kristus minussa elämä kantaa. Toisinaan huulet haljenneet luoda saavat, parantaa isä haavaa. Minä elän, Jeesus elää, Kristus minussa elämä kantaa. Sanat Jumalan voima antaa. Minä elän, olen ihme. Kyskänsä laulaa.
Monta kertaa me pääsiäisen aikana muistelemme Herramme Jeesuksen Kristuksen kuolemaa ja hänen ylösnousemusta. Ja pääsiäinen on monta kertaa ylösnousemusjuhla. Pitkän perjantain tilanteet on kärsimystä, mutta sitten elämä voittaa ja Kristus nousee kuolleista. Mutta kun me ymmärrämme, niin pääsiäinen on asetettu jo aikoinaan Mooseksen toimesta. Haluan lukea täältä toista Mooseksen kirjasta luvusta 12 sinulle seuraavalla lailla. Ja Mooses kutsui kaikki Israelin vanhimmat ja sanoi heille, menkää ja ottakaa lammas kutakin perhekuntaanne kohti ja teurastakaa pääsiäislammas. Ja ottakaa isoppi kimppu, kastakaa se vereen, joka on maljassa, ja sivelkää oven päällinen ja molemmat pihtipielet sillä verellä, joka on maljassa. Älköönkä kukaan menkö ulos talonsa ovesta ennen aamua. Sillä Herra kulkee rankaisemassa egyptiläisiä, ja kun Herra näkee veren oven päällisessä ja molemmissa pihtipielissä, menee hän sen oven ohi, eikä salli tuhoajan tulla teidän taloihinne teitä vitsauksella lyömään. Noudattakaa tätä. Se olkoon ikuinen säädös sinulle ja sinun lapsillesi. Ja kun tulette siihen maahan, joka Herra on teille antava, niin kuin hän on sanonut, niin noudattakaa näitä menoja. Kun sitten lapsenne kysyvät teiltä, mitä nämä menot merkitsevät, niin vastatkaa, tämä on pääsiäisuhri Herralle, joka meni israelilaisten talojen ohi Egyptissä, kun hän rankaisi egyptiläisiä, mutta säästi meidän kotimme. Silloin kansa kumartui maahan ja rukoili. Me ymmärrämme, että pääsiäisenä monesti me vietämme Jeesuksen ja se on Kristus-keskeinen juhla. Mutta me muistamme ja menemme tuo 2000 vuotta sitten, niin Jeesus itsekin sanoi, että viettäkäämme pääsiäisateria. Viettäkäämme pääsiäisen. Eli pääsiäinen oli jo olemassa ja pääsiäiseen liittyi monta asiaa. Yksi oli pako Egyptistä, pako
vapautus orjuudesta. Ja tähän liittyi se, että oli ollut vitsauksia, erinäisiä vitsauksia, mutta sitten viimeinen vitsaus oli se, että Jumala varoitti, että vielä tulee paha vitsaus, jos ei hänen kansansa päästetä ja esikoispojat kuolevat, kuoleman enkeli tulee Egyptiin ja vie. Ja niin kuin luimme äsken, niin Mooseksella oli niille ihmisille, jotka haluivat kuulla ja halusivat kuulla Mooseksen ja välittämän viestin Jumalalta, että uhrata karitsa, uhrata puhdas, viaton karitsa, uhrata uhrilammas ja sivellä verta oven pieniin. Muistan erään kertomuksen, jonka olen kuullut kauan sitten ja haluan sen jakaa nyt teille. Kuvitellaan tällainen tilanne, jossa siellä Egyptissä Israelin kansan keskellä on naapurimiehet siinä ja he molemmat siinä tekevät, mitä Mooses on käskenyt. Ja niin tuo esikoispoika kysyy isältään, joka siinä verta ovenpieliin vihmoo isopilla. Hän kysyy, isä, kuolenko minä ensi yönä, niin kuin sanotaan? Ja isä katsoo syvälle ja tiukasti poikaa silmiin ja sanoo, ei poikani, et sinä kuolle. Jumala on luvannut suojella ja varjella talomme, koska teemme niin kuin hän on neuvonut meitä. Kuoleman enkeli tuhoo ja vitsaus ei meidän talomme käy. Ja naapurissa siinä isä myös vihmoo verta sinne oven pieliin ja poika kysyy isältä varovasti, isä, miten meidän käy? Kuolenko minä, isä, ensi yönä? Minä, joka olen sinun ensimmäinen lapsesi, esikoispoikasi. Isä sanoo pojalle, minä en tiedä, minä en ole varma, mutta minä teen näin, niin kuin minulle on sanottu. Seuraavana yönä on epävarma olo toisessa naapurustossa pojalla on varma luottavainen mieli. Isä tietää, mitä tekee. Toisessa naapurustossa pojalla epävarma olo. Miten käy? Viedäänkö esikoispoika? Mutta ihanin, koko kertomuksen ihanin asia on se, että pojan henki, pojan elämä, esikoispojan elämä säästyi. Ei sen tähden, miltä heistä tuntui, vaan sen tähden, että veri kesti. Jumalan sana ja lupaus kesti. Ja tämä on itse asiassa tänä päivänä ja tänä pääsiäisenä minun viestini sinulle. Minun viestini sinulle on, että veri kestää vielä tänäkin päivänä. Tosin se ei ole karitsan veri, se ei ole uhrilampaan veri, eikä minkään eläimen veri, vaan se on Jeesuksen veri. Jeesus, joka pyhänä, puhtaana, synnittömänä, viattomana, Jumalan poikana, 100-prosenttinen Jumala, 100-prosenttinen ihminen, hän kuoli. Minkä tähden? Koska hän hyväksyi kuoleman. Hän suostui kuolemaan. Hän antoi henkensä. Kukaan ei ottanut henkeä Jeesukselta pois. Jeesus antoi henkeensä. Naulat eivät pitäneet Jeesusta ristillä, vaan rakkaus ihmiskuntaa kohtaan piti Jumalan pojan Jeesuksen nasaretilaisen ristillä. Ja haluan lukea hebrealaiskirjeestä luvusta 10 seuraavalla tavalla. Kun synnit nyt on kerta annettu, kerta kaikkiaan anteeksi ja unohdettu, ei niiden sovitukseksi tarvita enää uhreja. Rakkaat ystävät, Jeesuksen veren tähden voimme nyt mennä vapaasti suoraan kaikkein pyhimpään, missä Jumala on. Kristus avasi meille sinne uuden elävän tien. Antaessaan ruumiinsa ristiinnaulittavaksi, hän repäisi rikki verhon, joka erotti meidät Jumalan pyhästä läsnäolosta.
Meidän suuri ylipappimme hallitsee taivaan temppelissä. Siksi voimme mennä vilpittömin sydämin suoraan Jumalan luo ja uskoa varmasti, että hän ottaa meidät vastaan. Meidät hän on vihmottu puhtaiksi Kristuksen verellä ja ruumiimme on pesty puhtaalla vedellä. Voimme odottaa iloisina Jumalan lupaamaa pelastusta. Tämä oli elävän uutisen mukaan. Ja ihanin asia, mitä on, on se, että voi ihmisen elämän ja ihmisen elämän ja ihmisen olemus, hänen syntitaakkansa voi olla anteeksi annettu. Jumalan rakkaus osoittuu Kristuksessa ja sinä saat ja sinulla on mahdollisuus. Sinulla on mahdollisuus siihen, että eräänä päivänä, olkoon se päivä milloin tahansa, me emme sitä tiedä, kukaan meistä emme lähtöämme tiedä, mutta eräänä päivänä, kun kuoleman enkeli tulee meidän elämäämme ja meidän elämämme täällä maan päällä sammuu, niin sinä voit olla turvallisella mielellä ja haluan korostaa, tuntuipa miltä tuntui, veri kestää, Jeesuksen vihmottu puhtaaksi Jeesuksen verellä. Minä haluan jättää sinulle tuon hebrealaiskirjeen luvun 10 sinun sydämellesi tänä päivänä. Lue sitä tänä pääsiäisenä. Siellä puhutaan veren merkityksestä. Siellä puhutaan pääsiäisen tarkoituksesta. Siellä puhutaan, mikä merkitys Kristuksen kuolemalla sinun kohdallesi oli. Kristuksen kertakaikkinen kuolema puhdistaa meidät nyt synnistä. Olitpa miten tahansa epäonnistunut. Niin suurta rikollista ei Suomesta löydy. Niin suurta syntistä ei löydy, joka voisi saada anteeksi Jumalan pojalta. Meidän vain tarvitsee mennä oikeaan osoitteeseen, eli Jeesuksen luokse, ja pyytää häneltä anteeksi antamusta ja armoa. Ja ystäväni, haluan rohkaista sinua. Häneltä sitä löytyy. Jeesukselta löytyy armahdus, anteeksianto, ja mistä sen tiedän? Hänet on ristiinnaulittu, että sinä ja minä saisimme elää. Jumala lupaa sen ja olemme saaneet omassa elämässä monet ihmiset sen kokea. Se on myös sinulle. Tämä on meidän pääsiäisviestimme täältä Lapuan helluntaiseurakunnasta sinulle. Ja haluan haastaa sinua, jos haluat tehdä ratkaisun Jumalan puoleen, niin rukoile minun perässäni. Kiitos Jeesus, että sinä olet olemassa. Jeesus, kiitän, että sinä elät. Anna anteeksi minun syntini. Tule minun elämääni, muuta minun elämäni. Haluan elää lähellä Jumalaa. Aamen. Jos todella tarkoitit tuota sydämestäsi, niin mieti joku sellainen henkilö, joka voisi ilahtua siitä, mitä olet nyt tehnyt ja tuon ratkaisun, minkä olet tehnyt. Haluan rohkaista sinua tekemään rohkean päätöksen ja kertoa siitä, mitä juuri nyt teit. Etsi myös seurakunta, jossa julistetaan Jeesusta ja Jeesuksen ylösnousemusta ja Jumalan sanaa. Ja ala viettämään aikaa Jumalan seurakunnan samankaltaisten ihmiset, joilla on samanlaisia kokemuksia. Hekin ovat kokeneet Jeesuksen henkilökohtaisesti elävänä Jumalana, pelastajana ja vapahtajana. Sinua haluamme jäädä siunaamaan tältä Lapualta ja kaikkea hyvää sinun elämääsi ja vietä erittäin lähellä Jumalaa tämä pääsiäinen. Pimeässä kulkiessa valo pieni toivon antaa vuoritiellä. Kulkiessa kuiskaus sisään mua kantaa Jeesukseen.